Tuolla on semmoista leikkimistä. Joo. Yhden tuossa sun luistaa vähän vielä. Milli! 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 Tuu tänne! Niin. Josko vauva tulee tähän. Putosiks sä alas? Milli, tule. Tule tänne. Tule. Ei muunkaan pysy. Se luista. Joo. Hänen ei ole nälkä, kun hän ei ole piimää niin paljon. Se lopuisi siihen. Thank you.
Mm-hmm.